Hyvää huomenta vaan täältä ja mä ihmettelin, että tähän on nyt pyhätty tämmönen. Metalli tämmönen. Hieno, nyt kyhätty semmonen. Joo. Joo, miksi mä tässä nyt menin? Saamarin kovaa vauhtia. Mä heräsin just ihan hetki sitten. Miksi mä sitten menen täällä kovaa vauhtia täällä ulkosalla? Oho! Jaa, yöllä on satanut vettä, on vähän yökosteutta. Niin miksi mä tässä menen niin saatanasti tässä kovaa vauhtia? No kun multa loppui paska paperi perkule ja kaikki muu paperi. Ei oo talouspaperia. Eikä paskapaperia niin. Ja äiti oli ostanut jo aikaisemmin. Se oli kauan aikaa sitten ostanut kunnolla paskapaperia ja talouspaperia. Se sanoi, että jos multa loppuu, niin käyt sitten hakemassa häneltä paskapaperia ja talouspaperia. Kun se oli ostanut isot rulla, ison paketit, niin ei tarvitse sitten kaupasta käydä ostamassa. Säästän. Säästää siinä sitten, kun se on ostanut niin saatanasti. Siinä säästää sitten sen homman. Siinä sitten itse säästää aika puhkeen pennin, kun ei tarvi mennä itse ostamaan, kun se oli ostanut sitten niin isot, halvemmalla pääsee. Joo. Samallahan mä pystyn kattoon kukat ja kaikki muut. Onko kukissa vettä ja sillain. Mutta nyt mennään sitten tästä hakemasta. Paskapaperia. Joo, täällä sitä ollaan taas. Katsellaan, että kukissa on vettä ja samalla vähän tsiikaistaan kukat ja otetaan paskapaperia. Että onko kukissa vettä, että aika hyvältä näyttää, mutta voihan niin vähän laittaa vettä. Noin. Hyvältä näyttää. Noin. Noin, ja katsotaan loput sitten hetken päästä. Hetken päästä sitten, kun haetaan sitä paskapaperia tässä nytten. Ja talouspaperia sitten. Kun se on taas isot rullat hommannut. Kattokaa nyt perkule. Jos ei noissa ole varaa ottaa, 16 rullaa on tossa. Mä olen 16 rullaa valkoista talouspaperia. Ei kai tosta riitä yhtä. Ei niin. Ja sitten montako, niin ja kattokaa. 24 korin verran paskapaperia korin verran. Eikö tosta liikene yhtään? Ei varma. Ei siitä liikene yhtään paskapaperia, että pääsee itse nyt kohta vääntään sellaisen shaisen pönttöön, että lähteeni. Tällästä. Tästä löytää latoon sitten tätä shaisha paperia sitten löytää latoon tästä sitten. Lähdetään tästä sitten katomaan kassiseen sitten tästä vähän.
monta korullaa tarvitsis talouspaperia ottaa. Otetaas. Ei, otetaas talouspaperit. Ei, kun paskapaperit tähän ensiksi. Ja tästä nyt lähtee ainakin yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viis. Kuus. Seitsemän ja... Kahdeksan rullaa ainakin lähtee paskapaperia. Ja sitten yksi. Kaksi. Kolme ja... Neljä talouspaperirullaa ainakin lähtee neljä. Otetaan nyt viisi. Viisi talouspaperia, niin kyllä niillä nyt pitäisi vähän aikaa taas mennä eteenpäin. Niilläkin mennä eteenpäin. Joo, niillä pitäisi mennä eteenpäin. Kahdeksalla paskapaperirullalla ja viidellä talouspaperirullalla, niin eiköhän niillä porskuteta sitten eteenpäin. Hyvää huomenta vaan kaikille. Kaikille, niin mä oon... Niin mä oon pirusti. Ei tässä sen kummempaa. Pitäisikö tosta pistää polkupyörää? Mutta ei siitä sen enempää tässä muuta okka sitten. Muuta meikällä siellä ollutkaan. Joo. Nyt vähän katsellaan kukkia, että kukis on... Joo, mä kyllä kastelen kukat tosta ja kohta sitten taas lähden kotiopäin, että pääsen laittamaan aamuset kahvit, pääsen keittämään sitten ja heräileen tähän aamuun sitten ja tällaista. Ei muuta sitten ollut muuta, mutta loppuu tästäkin kohta akku tästäkin vehkeessä, että mä saan laitettua tätäkin kameraa, tätä Samsung. Eli mikä tää on? Samsung. Eli tää on HD kamera tää on, ja tää oli Heikki Matti Heikki Matti X Farao 80 on tän nimi, eli HMX-F80 on tän malli. Niin käykää tsiikaamassa mallia, mikä tää on tää Samsungin HD-kamera. En oo täällä paljon kuvaillut, niin tämmöstä. Mutta ei meikäläisellä muuta, niin kukat kasteluun ja sitten kotio. Vaan sinne vääntään shaisse ja siitä lähtee ja kahvin keittelyyn. Ja tietenkin parran, tietenkin tän hiekkapaperin ajelien naavasta pois, niin sillä lähdetään ja katsellaan sitten hetken päästä, että miten tää maanantai lähtee käyntiin. Niin hyvää viikkoa kaikille ja se olisi sitten 10. päivä. 10. päivä se olisi sitten, että miten viikko tuo tullessa. Toivottavasti ei ala sataan. No oli luvannut, että tiistaista, eli 11. päivästä viiva 18. päivä, se on tiistai, eli viikon tulisi vettä. Viikon, ajatakaa viikon. Mä lautan siinä kerkiä, kyllä hermo kiristyy viikossa kyllä niin, että kyllä verisuonia voi päästä katketa viikon aikana, jos silloin sataa. Sitten kun meidän polkupyöräilykin menee päin, sanonko minne, ihan lapaseen menee. Eli mullakin pitäisi vielä vetästä sieltä Hämeenlinnasta 63 kilsaa himaan, että 140 tulee meikäläisen matka. Että ensiksi Hämeenlinnaan, siellä hengähtää, sitten sieltä Iittala, Viiala ja sitten Lempäälä, niin sen 63 kilsaa. Niin jos sataa, niin kyllä se vituttaa. Kyllä se sateessa pyöräily vituttaa. Että kyllä siitä tulee semmoinen urakka sit jos sataa. Että sitten se, katsotaan sit jos sataa kunnolla, niin sitten en tiedä sitten, että onko sitten ees pyöräilyä sateessa. Jos olisi tämmöinen hyvä sää, että aurinko paistaa eikä tuule, niin se olisi ihan unelma. Se olisi, niin kuin unelmien, se olisi unelmien pyöräily. Se olisi niin kuin unelma. Mutta katsotaan, miten se lähtee. Nyt mä lopetan tästä. Tulee liian pitkää tiedostoa, että mulla ei ole varaa pistää tietokoneen näin iso HD-laatua, kun
ei tilat riitä, rupee kone tökkii ja koneet menee paskaksi. Tai ei nyt paskaksi, mutta ei vaan mene koneelle. Tulee vaan tekstiä, että videon tiedoston lataaminen koneelle ei onnistunut, kun loppui muisti. Mutta ei sitten sen enempää. Nyt kukat kasteluun ja kotios sitten vääntään shaisse näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän.